No niin, no pysyy enää siinä. Kuningatar Goose, tota no niin, otettiin pyynikin panimolta ja tota no niin, ihan hyvin. Mikäs makusta? Marjoisaa, tää on semmoista jäljittelevää niin kuin Berliin Weisseä. Mutta Berliin Weisseähän on kitkerämpää. Siinä. Muuten ihan hyvää ja siitä on norjalaisen Salty Surprise Servisan panimolta otettiin. Perkulla oli muuten suolainen ollut saakeli siinä, mutta sieltä löytyi kyllä niinku semmoinen hyvä semmoinen hapanviritys ja kyllä mä sanon, että aivan loistava. Se on hienoa, kun pääsee muitakin norjalaisia, kun näkee, kun mulla on ollut yleensä vaan toi Nokne ja sitten tää sitten Lervik ja sitten Amundsen ja Agir, mitä nyt Alkosta saa, niin tota no niin, siltä pohjalta. Joo. Kello on 4:30 ja tota no niin, tänne on ruvennut tulee enempi porukkaa, katsotaan ihmeessä. Täällä näin, näette. Joo. Reilusti on porukkaa täällä ja mitäs siinä. Sitten ei muuta kuin nautiskellaan. Tää tämmönen, kyllä Norjan porukat mennään hakemaan seuraavatkin sitten vielä ennen kuin lähdetään pois saattelut ja tänään sinne. Sen kerran kun saa, jumakaan. Kyllä mä sen verran jätän, ei tässä nyt kaikki rahat mene saattelut, mutta sen verran mä jätän, että mä saan tuolta pienistäkin sitten vielä niitä lapialaisia siinä. Itse toivoisin, että ensi kerralla sitten kun saadaan järjestää tää, niin tulisi noita näitä Latvia, Puola, Liettua akseli. Sieltä on ihan hyviä varmaan löytys. Niin. Sieltä olisi myös kiva saada tänne hyviä oluita. No niin. Täältä tota no niin. Joo, käytiin tuossa huoltotauolla. Ja pidetään nyt vähän taukoa tässä välissä. Siinä teemme ihan yhdeksi. Ja seuraavana lähdetään Kanadaan. Kanada. Ehdottomasti. Täytyy sitä kanadalaisiakin, kun kerta on tarjolla. Heillä enempi stouttia, ipaa ja oikein vahvoja ipoja niin löytyy. Niin kuin, tota, no, niin, siinä saa nähdä, mitä täällä on. Tota, no, niin, siinä. Ja tota, no, niin, kyllä tässä vielä Ruotsi, Tanska ja Saksa ja Norja. Kyllä, kyllä me muistetaan saakeli siinä. Siinä touhussa. Elikkä tota no niin, siltä pohjalta. Että tota no niin, Malaskoskelta nyt en kaipaa silleen niin kuin mitään. Heilläkin hyviä olutta kyllä ehdottomasti, mutta kun sinne on kuitenkin sinne Härmän ollaan menossa, niin tota ajattelin, että ota lahtikon mukaan Juman kautta ja pidetään lahtikko täyteen. Joo, kyllä kyllä. Ehdottomasti. Lahtikko täytyy täyteen vetää. Saakkelen. Saa jotain. Siis mä oon ajatellut sen silleen, että kyllähän nyt panimolta vähän voittaa siinä, että kun ostat panimolta siinä, ne saa vähän enemmän pätäkkää siitä kuin taas sit se, että ostat kaupasta siinä. Tuossa on kans United Gipsis, niin siellä on sahtia, mutta se on taas loppu. Vittu, tuota sahtia pitäisi saada oikein urakalla tänne saakeli. Eihän se nyt niin helppo vaikea. Saakeli. Mä oon sitä mieltä, että se pitäisi tehdä yötä myötä saakeli. Siinä. Ei, mutta ihan oikeasti. Siis sahti, jokaisellahan on omanlaisessa sahti. Niin kuin, tota, niin siinä. Saisi niin kuin siinä. Mitä pitempään käynyt, se on parempaa. Et cetera. Siinä. Että jos niin kuin, tämmönen pieni maininta niin Lammin sahdista, niin viimeksi kuolin täällä tota, niin Helsingin mestolla piipahtamassa. Siis kaupoilla, niin ostin Lammin sahtia. Potki. Niin, Lammin sahtia on tota noin pullossa tuosta Arcadia-Alkosta. Joo, ja tota noin, niin se oli paljon semmoista, paljon niinku, mitä mä sanoisin, kirteempää kuin taas sit toi, mitä Sopista sai. Sopissa oleva Lammin sahti oli sit niinku jumalattoman makea. Niin kuin siinä.
ei mikä ihme siinä, mutta tota, se oli mun mielestä parempi se, että parempi sekin, että siinä on, että vahvuutta tietysti saa olla reilusti, mutta mun mielestä jos se on liian makeata, niin ei se, se äklöttää jo pikkuhiljaa siinä sitten, että tota no niin, siltä pohjalta. Itse voin sanoa, että voi olla, että tänä vuonna jää tota no niin, tähän Helsinki Craft Beeriin tää oluttapahtumia kirjo, mutta tietysti voisi ottaa vaikka muutaman tai pari päivä sitten, kunhan Helsingin soppi, mutta katsotaan nyt mitenkä tuo, sitten kun se alkaa, niin mitenkä on tota noin pätäkkää ja mitenkä on pätäkkää niin kuin se Tallinnan Tillitällin reissun jälkeen tota noin siinä. Kyllä mä sieltäkin ajattelin tuoda tota noin pari keissiä olutta, tota noin, tuoda Saarenmaa Tuulik, niin 4,7 ja sitten sitä toista versiota, sitä 6-volttista tummaa siinä. Ehkä joku yksi väkevä siihen mukaan. Sitten silleen. Joo, lehehän täällä on ja sori Olle näyt Viron puolelta. Tota no, niin siinä kyllä täytyy käydä edes maistamassa heidän tota no, niin virityksiä siinä sitten, mutta katsotaan, katsotaan. Seuraavaksi nyt sinne Kanada, ehdottomasti Kanada saakeli.